out. Me ei pitänyt niin kuvata tällaista, kun me avataan taas niitä CSGO-bukseja, eli siellä pitäisi tulla jotain hyvää, eikä paskaa, avaa säiliö, valitse esine. Eli toi. Joo, käytä avainta. Katsotaan, mitä paskaa täällä tulee. Ja tää alkaa tietenkin taas tällä kikkelillä. Startrack SSG 085 liittyy. Kuiskin Battle Scarret. Battle Scarret, mähän sanoin. Ja mä oon Silver 1 ja voitettu tuo 19, että... On taas varmaan, että nyt tulee taas sinne kommentteihin. Hei vittu, kun Silveri. Joo, mutta... Katsotaanpas nyt, mitä sitä nyt tulee. Teikö, taas tuli SSG 085, että nyt ei ole Startrack. Tääkin on Battle Scarret. Tää on niin hirveen näköinen, että tämä Battle Scarret. Battle Scarret, mähän sanoin. Noniin. Kaksi Battle Scarret on peräkkäin, on tääkin ihan hyvä. Käytään vainta. Katsotaan mitä nyt tulee. P2000 pulssi. Hyi. Tää on just tätä perus pippelipumppua. Kenttäkikke löytyy. Avaa kikkelipussi. Käytän pittua. Anna mulle jotain hyvää kerrankin. Mä en oo pitkään aikaa mitään hyvää. Taas oli SSG 085. Kolmas jo. Kenttäkikke löytyy. Siis täällä tulee taas tätä. Mulla on tänäänkin perjantaina 13 päivää. Tuossa meni kato punainen skini ohi, mutta ei tullu. Meikällä oli eilen. Startrack Khalil AR Kami. Kenttäkikke... Battle Scarred. Kenttä raiskattu. Ahaa, kikkelipussi. Käytä pippeliä. Katsotaan mitä nyt tulee. Tuu kerrankin jotain hyvää, älkää nyt tätä... Ai jumala, aina tätä paskaa. Sitä sinisiä. Mä en oo sitä, miksi mä saukasin enää näitä. Mä en oo saanut sitä ikinä yhden puukon kerran elämässä, niin yhden vaan. Ja en tuu kyllä toista ikinä kuule saamaan. Khalil AR Kami. Mulla on koko setti tässä alariviltä. Joo. Käytä avainta. Tuo joku vitun hyvä skini nyt. Please. Se meni BB-viso antiikki se ohikin. Meikin se tuli Tek-9 Isaakki. Suoraan tehtaalta. Ainoa se, joka oli suoraan tehtaalta. Käytä avainta. Metsämies Veitsi. Tuu se. Ei tullu. Khalil AR Kami. Battle Scarret. Tää on kuule Battle Scarrettien päivä. Käytä vittupekaletta. Tuota hyvää. Mac 10 riekalle. Tuli se riekallekin kuule sieltä. Battle Scarret. Battle Scarret, mä olin oikeessa. Ai se suoraan tehtaalta. Pika avain. Ja nyt te tulee Khalil AR Kami. Tai joku näistä sinistä paskoista. Mähän sanoin. Tuli joku sinistä paskoista, niin sieltä tulikin. Joo. Ja nyt käydään läpi mitä paskaa me taas tänään ulkoksettiin täältä. Statrack Skoltti. Battle Scarret toinen viiletty, sisään ajettu. Ja P2000 pulssikenttä raiskattu, viiletty, kenttäkokeiltu, Khalil AR Kami, vähän käytetty, kenttä raiskattu, suoraan tehtaalta, vähän käytetty, Battle Scarret, suoraan tehtaalta ja kenttä raiskattu. Tää oli todella hyvä boksien availu.